nyt saatana kunnolla! Ja käännä se alusta poikittain! No eihän nää kiinalaiset halpatuottitelat semmoista kestää. Jumalauta! Tuu helvettiin sieltä, niin mä näytän miten laitetaan tuulemaan. Saatana. No voi helvetti! No mitä mä sanoin? Niin sanoit. Saatana sentään. Ai helvetti. Ota sä tässä hetki. Mä käyn katsomassa sitä muoviputkea ja koitan samalla saada jonkun korjaamaan tuon. No eikö me nyt itsekin saada tuo? Sen takia se alun perin hajoskin, kun oli oma liitos. Käytetään nyt vaan ammattimiestä. Kaivosyhtiö maksaa. No lähi ammattimies oli justiinsa tässä. Pyydetään sitä. Jumalauta! Se ei mun koneisini koske. Onko selvä? No on kai. No entäs mä? Siellä 2 miestä tarvitaan. Vetele sinä sillä aikaa vaikka röökiä. Terve. No terve. Helvetin mulukero. Mikä mättää? Ollaan jo iltapäivässä eikä juuri mitään ole tapahtunut. Missä se muilu on? Mulkku meni keskustasta hakee sitä putkea. Lupas samalla etsiä joku ammattimiehen, joka tulee korjaa tuon telaa. Miksei se soittanut mulle? Siellä on se putki kuopassa ja maa päällä. Yritin ehdottaa, mutta kun ei kelvannut. Tän talkoon jälkeen mä lähden kyllä hevokuuseeseen hommista. Silloin muutkaan pysynyt 2 viikkoa kauemmin. No se nyt ei edistä tätä hommaa yhtään. Onko sulla työkaluja tai varaosia mukana? Mulkun pakussa. Se musta tässä on ihmeellisintä, että tuntuu, että se on se tahallaan survonnut sen, että varmana telaa hajoaa. Tommoset kiinalaiset paskat muutenkaan mitään kestä. Joo, 3/3 hinnalla saa 3 viikon ketju. Katsotaas nyt vähän. Ei, vois olla parempi, että puut. No ihan. Mulkku ei varmaan tykkää siitä. Ihan sama, kyse on mun firmasta. Mikäs saatanan torikokous täällä on menossa? Mä tarjosin apua niin, että sais tätä urakan nopeasti hoidettua. Juu, ei kiitos. Käytä mieluummin ammattimiehiä. Tulee tossa juuri perässä. Asia selvä. Pitäkäähän kiirettä. Joo. Mä en oo muuten syönyt tänään mitään. Jaa. No mä hyvä mies syömään sitten. Ja pidä molemmat kahvitauot saman tien. Olet sitten vähän ennen 4 takaisin. Eiköhän me saada siksi edes toi vitja korjattua. No niin, kyllä nyt taas kelepaa. Saadaan putki maihin vielä tänä iltana. Kello on jo melkein 4. Ei mitään enää mitään tehdä. Mä käyn huomenna aamulla ostamassa sen putkeen. Tää? Kai se kaivospulli nyt maksaa ylitöistäkin. Tuskin. Ollaan aamulla paljon virkeämpiä tekemään. Toivottavasti vaan tää kone kestää. Se on moro. Pistä lasku sitten kaivosyhtiölle. Terve. Voi vittula väki, saatana. Perkele seetu. No mitä nyt? No Jakke tässä. Tuli pien ongelma. No kone hajos. Hydrauliikka, kun petti ja
Öljyt on pitkin mehtiä. Oi perseen suti. Mähän sanoin sulle, että et rääkkää sitä sillä. No eihän mä muuta kuin vähän aikaa kaivoin ja sitten tärähti. Mitäs mä nyt teen? Pyydänkö Korpelaa hätiin? Jumalauta, siltä ei apua pyydetä. Eikö se saatana messun kallos? Otat loppupäivän rokulia. Mä koitan saada jonkun korjaamaan sen koneen. Mä en tuu muuten huomenna töihin, enkä sunnuntaina. Kyllä se oja siinä paikallaan pysyy. Jatkat sitten maanantai-aamuna, jos saadaan kone korjattua. No eihän tuu nyt niin kovin kummonen vika ole. Tää saattaa ollakin. Morjens. No morjes. Joo. Ei mitään ongelmaa, ei mitään ongelmaa. Mä käyn vaan konsulttini pakeilla. Joo. Nyt nähdään. Terve. Onks noin nyt oikeet renkaat? Juu, kyllä nämä on ihan oikeat auton renkaat. Niin, mutta tähän autoon. No ihan hyvin hänen tänne näyttää mahtuva. Ja kolmannetkin saat lisämaksusta. Jumalauta, sähän koomikko olet. Mitä helvetin renkaita sä lastaat oikein mun autoon? Näyttää olevan 70-luvun Fiatista. Mitä helvettiä? Niin, sähän halusit kaksilla renkailla. Mitä mä teen Fiatin renkailla? En tiedä, mutta siihen hintaan, mitä sä maksoit, ei parempia renkaita saa. Saatanan keppaheikki. Nyt tulee pataa jo urakalla. Jumalauta! Katos. Suursijoittaja itse. Joo, terve. Äläs mene minnekään. Enpä mä tuota pisuaria pidemmälle aikonut. Jumalauta, rupeeks sä vielä vittuilekin vai? En todellakaan. Saatana! Sä kusetit mua puheilla niistä miljoonistas. Väärin. Sä kusetit mua. Jumalauta, sulla mitään ole! Perkele, mun tekis mieli vetää. Ja miksi se vetäiskin turpaa? Saatana herran paska. Ei saatana! Sun kannattais varmaan keskittyä enemmän tuohon käsienpesuun nyt kun näyttää paperiakin olevan tarjolla. Perkele, kurva! Saatana, sulla mitään! Sä kusetit mua! Suurilla vuoroilla! Tuon äänen mä tunnistan. Odottakas pieni hetki. Perkele! Nyt sulta lähtee henki. Nyt. Mitä sellaista? Muori, hei, mitä sä menit tekemään? Sinähän sanoit, että kokeillaan. No niin sanoi. Se on muilun kake, voi jumaliste. Hetkai sä vaan saanut sähköiskua. Mitä hullua? Huvikseni tässä saatana vatkaa. Anna toi mun hattu. Saatana, mitä toi tarkoitti oikein? Mä voin selittää, tuu sisälle. Astu saatana janallani tohon mökkiin. Jos sun oli tarkoitus tappaa joku, niin saatana olisit varoittanut mua silloin, kun sovittiin, että tuun poikkeamaan. Mennään mun autooni juttelemaan. Viittikö sä avata ton oven? Joo. Löin kädet tosta tällistä ihan veteläksi. Olisi yksi pikku asia. No, pikkuasiat hoidetaan varmasti ennen kahveja vai? Joo, ei tässä kauan mene. Jos rouvalle sopii mennä edeltä, niin me tullaan lähes välittömästi perästä. Kiitos, mutta kyllähän minä voin odottaa tässäkin. Eikö sä saatana huuhka ja ymmärrä, että tää on yksityisasia, eikä ole tarkoitettu ulkopuolisten korville? No eipäs nyt kiivastuta. Anteeksi, rouva. Kyllä minä ymmärrän, milloin seurani ei ole haluttua. No etpä tunnu kovin helpolla ymmärtävää. Vai niin? Taisit sututtaa rouva Laatusen. No siinä ei hyvä hävinnyt. Mä oon ajatellut, että sä olisit oikea nainen seisomaan mun rinnalleni edustustilaisuuksissa ja silleen. Sä olet kaunis, älykäs ja hienokäytöksinen. Vai oikein ministerin rouvaksi vai? No jos nyt alkuunsa vaikka kansanedustaja. Hei helvetti, eikö sulla ole minkäänlaista todellisuuden tajua? Tää? Onhan Anssillakin puutteensa, mutta sun ja Laihon kaltaisiin onnenonkioihin verrattuna se on sentään mies. Se on kohta entinen mies. Tai ainakin entinen yrittäjä. Pidä vaan itsestäs huoli. Anssi on sen verran kova, että sinä ja sun hämärät kaverit saatte juossa sen kujajuoksua ja vielä housut kintuissa. Jumalauta! Nyt mun pitää jatkaa pakkaamista. Kiitos käynnistä. Ei kestä! Saatanan perkelee helvetti! Jumalauta, mikä osu!